Mikä on Suomen suurin järvi? Kallavesijärvi. Tänään me ollaan Kuopion keskustassa. Me mennään kysyä ihmisiltä vähän kysymyksiä. Jos ne vastaa oikein, ne voittaa tän paidan. Let's go. Ketä meillä on tänään täällä? Kasper. Okei. Eli jos sä vastaat 3 kysymykseen oikein, mä voitat tän paidan. Eli eka kysymys. Milloin Suomi itsenäistyi? 1972. No se meni väärin, mut katsotaan jos sä saat nämä 2 kysymystä oikein. Mikä on Suomen suurin järvi? En mä tiedä mitä järvistä on. Heitä vaan joku. Kallavesijärvi. No, se ei ollut oikea vastaus, mutta ei mitään. Tällä kertaa ei käynyt hyvä tuuri. Kiitos kun osallistuit. Joo, kiitos. Ketä meillä on tänään täällä? Elsi, Aurora, Enni. Okei, eli tänään jos te vastaatte 3 kysymyksen oikein, te voitatte tää uuden Celestikin paidan. Eli ensimmäinen on, mikä on Ruotsin pääkaupunki? Tukholma. Kyllä, on oikein. Seuraava kysymys. Mikä oli Suomen ensimmäinen presidentti? Ei mitään haju. Mannerheim. Ei, ei mennyt oikein. Mutta 3. kysymys. Mikä on Suomen kansalliseläin? Karhu. Kyllä. No, ei tällä kertaa tullut voittaa, mutta kiitos kun yrititte. Moro, ketä meillä on täällä tänään? Akseli. Okei, eli tänään jos vastaatte 3 kysymykseen oikein, te saatte tämän paidan kummatkin. Eli ensimmäinen, mikä on Ruotsin pääkaupunki? Mikäs olikaan? Tukholma. Kyllä, Tukholma. Saatte yhteiset pisteet. Seuraava on, mikä on Suomen kansalliseläin? Karhu. Kyllä, karhu. Ja vikana sitten, minä vuonna Suomi itsenäistyi? 1917. Kyllä! Ja täältä tuli voittajat. Siitä ole hyvä. Ja sitten täältä vielä SR:lle. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Kiitos kun tulitte mukaan ja hyvää päivänjatkoa.